Jos mä otan pari juoksuaskelta, niin huomaakohan se jotain. Okei, se ei tule onnistumaan. Herun tästä kävelemään se taakse. Täytyy ensiksi vaan nähdä, kuinka pitkälle se kävelee. Eikö tässä ole varjopaikka? Ei tarvikka. Ihan sitten se kävelee sitten. Mitä? Se menee tonne. Tosissas? No, mä teen tämän. Mä en tiedä edes, miksi mä teen tämän, mutta... Okei, sillä on sähkötainoti. Mulla on semmonen kanssa, mä en huomannut. Okei, nyt mä käyn uudestaan nää läpi. Ja kun mä kävin täällä jo kerran, sen takia mä tänne päädyinkin. Otetaan tämä tällä kertaa. Täällä ei ollut mitään. Mä en ole ihan varma, onks mä tutkinut näitä. Mä en muista tutkiaks mä tän kaapin täällä. Ja oliks täällä mitään? No siellä itse asiassa oli. Äkkiseltä täällä nyt ei näy ketään. Näkyykö tuolla oviakaan missään? Eikö tossa on tommoset? Tosta tuskin pääsee. Okei. Okay. Joudunko mä oikeesti menen tästä? Mitä mä sain? Okei, okay, tonne pitää mennä. Mä kierrän tuolta vielä. Katsomassa onko siellä jotain. Se on kyllä ikkuna. En tiedä, pitääkö sit ikkunasta mennä sit vai? Ei kai nyt sentäs. Tai no. Itse asiassa. Nyt musta vähän tuntuu, että kyllä. Eiku hetkonen, mä tulin tuolta. What the fuck? Mä nyt on ihan... Ei mun tähän pitänyt tippua. Tästä ei pääse ylös vai? Tässä tuolla. Okei. Okay. This is not the fine way in time. Okei. Okay. Tuosta pääsi tästä ikkunasta, joten... Mä en ymmärrä, kun tästä ei pääse tohon ylös takas. Hmm.
Mä nyt luulin, että tuossa on ikkuna, niin se on ainoa, mistä mä voisin mennä sitten, mutta kun täällä on varjoja, ei täällä olisi mitään tavaroita kuitenkaan missään. Ei, en mä keksi mitään. Ikkuna on ainoa, mutta se mua ihmetyttää vaan, kun onks tää ainoa ikkuna. Ainoa ikkuna, jonka mennään saa rikki, tai no tätä ei rikota tätä ikkunaa, mutta... No jaa. Olisikohan tuossa muuten päässyt tällä lailla? Voi verhana. Mä tein tuosta pääse muutenkaan. Näen mä. Siis millainen toi on? En tuosta edes pääse. Kumpaanko suuntaan? Ei, ei, ei. Mikäs tää ovi sit mahtanee olla? Okei, siitä me ollaan varmaan tänne paikkaan tultu. Siis tosiaankin, tossa on yksi paikka. No exit. Okei. Juoma-automaatteja ja... Jos mä nyt vaan keksisin, miten mä tonne alakertaan pääsen. Tai tänne mä en tiedä, miten pitää, mitä täytyy tehdä, mutta... Toinen reitti vai? Toinen reitti. Nämä toiset reitit teille näytä. Tosta kai pääse. Onks täällä mitään? Se ulkopaikka on ainoa. Siinä on ikkuna auki. Ainoa minkä mä keksin, mutta mä en nyt vaan keksin mihin suuntaan mun pitää mennä siitä. Jos siitä nyt... No, mä en keksi jos mihin pitää mennä siitä sitten. Semmonenkin juttu. Tosta kun ei pääse meinaa. Ei tuolla on mitään paikkaa, mihin voisi mennä edes. Mä katson, onko tuolla mitään. Perhana, kun tuonne näe edes. Ei siellä kyllä mitään ole, jos siitä lähdetään. Mennään sinne vaan. Tosta kai pääsi ylös. Okei. Okay. Tipaari taas tähän.
Tästä pääsee kyllä takas ylös. Mä oon siitä yllättynyt. Okei. Mitähän tapahtuu, jos tästä tippuu? Mä en halua kokeilla edes. Okei. Mulla ei ole mitään käryä, siis mihin pitää mennä. Ainoa mikä johtolanka mikä mulla on, niin on tämä ikkuna. Ja sekin tyssää tähän. Syynä, että tämän päälle ei pääse. Enkä mä tiedä, vaikka mä pääsin tonne, niin mistä muka tuolta pääsee sisään. Ja se, että kuuluuks tosta edes mennään, asia erikseen muut. Mutta mä en kyllä keksi mitään muuta reittiä. Tosta nyt ei varmaan kuulu ainakaan mennä. Otetaan nyt tää mukaan. Ei tuostako kuulu kyllä mennä. En ainakaan usko, mutta jos kerran ne ukkelit piti tuolla tappaa tuolla sisällä. Hassua. Tästäkin pääsee ylös. Joka tarkoittaa sitä, että mä tein tämän vaikealla tavalla. God. No nyt se selittää sitten, että minkä takia tästä jumalauta. Miksei kukaan tämmöstä mulle kertoo taas. Itse asiassa olikohan tää ikkuna, se oli auki vielä salussa. Okei, eli se tarkoittaa sitten, että tää ei ole mikään johtolanka. Eli ollaan taas lähtöpisteessä, voisin sanoa tälle. Siis sanottiin, että etsit toinen tie. Selvä. Eli se ilmeisesti oli rikki se, siellä sen takia se paikka, koska siitä ei pääse. Eli mä nyt oletan, että täällä on jossain joku tie, mistä pääsee. Tai sitten ei ole. On. Mä oletan myös sitä, että se tie on jossain tuolla alhaalla. Koska jos mä kerran tuota ylhäältä tulen, niin mä oletan, että mun pitää päästä tonne alas. Jos mä olisin tehnyt sen sillä lailla alun perin. Mikä olisi ollut helpommin. Saatan olla tietysti väärässä. Okei. Hetki siinä meni, mutta tajusinpä sittenkin. Sitten mennään epäonnistumaan. Jumpy. Russell Lamb? I heard he had a break. Dangerous.
Täältä todennäköisesti ei pysty mitään. I know, you fool, I invented it. These results are not nearly good enough. Shut it down! Results have been the same since Dr. Lamb. Don't dare speak that name to me! I am in control, and we will prevail! Okei. Sellaista. Tästä mennään ulos siis. Oh fuck. Hey, come on. Se katsoo tänne ikävästi. Jos mä tosiaankin vetän tää uudestaan. Mä pystyn hakkaamaan! Mulla on ase vai mikä se on? Siis mä hakkasin tätä vaikka kuinka... Ei tää lyö, kun se on tässä lähellä. Mitä ihmettä? Voi jumaa. Sä mua enää. Tai enää tehdä sitä. Fucking bitch. Tehdään tää näin sitten, koska sä halusit. Don't get full of yourself, Daddy. I want more. More. Saha. Kiltun saha. En tiedä, että mä olisin täyttää ruumiin. Se on ammuksia tuossa ilmaisessa. Mä tiedän, että pään saa irti sahalla, mutta come on, ei sitten. Sulla oli saha. Tässä on tää ukkeli siirretty. God. Vituttaa tää ukkojen siirtäminen. Tuo laatikossa jotain. Mä sitä päätä en enää irti saa. Vähän luulisin. Ellei täällä sit jossain muualla. Perhana. Nostetaan se vaan. Voi jumaa, mistä toinettiin. Teki tolleen vai? Mitä ihmettä se oikein teki? Okei, mä en tiedä kumman pää mulla nyt on. Ja mihin mun pitäis mennä?
Tää ei mennyt sillä kuin mä halusin. Siis mä vihaan noita kohtia, kun ne kääntyi näkee. Paikka on muuten aika tyhjä. Kai. Enkä mä mitään muuta asetta tarvi. Ei mulla asetta. Oli pakko tehdä, kun se kääntyi taas. Ainakin luulen, että se meinas kääntyä. Ei ole mitään, eli täytyy mennä ylös ampumaan. Todennäköisesti. No smoking vai? Oh fuck. Let him come to us, we'll kill him all. Patience. Jos onkin loppupanaksi joskus. Sillä on puppanokset ollenkaan vai? Fuck. Panoksia, kiitos. Noin. Pääseekö tänne? Pääsee, mutta ei täällä mitään varmaan oo. Oli täällä sittenkin. Ja kaikki varmaan tietää, että mä oon täällä. HP:tä nyt tarjolla aika paljon. Pitää mennä tonne vai tonne? Okei. Me jaettiin mennä näkö tarvii, joten... ammuksia aika todennäköisesti. Are the project behind this too?
They're behind everything, Danny. Interesting. TVMK. I watch that channel all the time. Exactly. Come on, let's deal with Pikmin. Nyt voi pelottaa. Tulin tuolta. Ruumiita on. Trust. No tuohan nyt on valokuva. Tuokin on valokuva. Okei, ehkä siinä ei tarvitse enempää kertoa. Kestää sitä kauankin. Nyt on tässä joku idea varmaankin. Holy shit. Mahtaakohan tää loppua ollenkaan? Kyllä varmaan jossain vaiheessa loppuu. Sinä muistit. Jotain. Tästä ei pääse. Ei pääse vieläkään. Se on kokeiltu nyt. Tuostakaan ei pääse. Tää on auki jo. Mitäs tässä nyt näin kävi? Tule missään välinettä. Joo, voisin tappaa vai? Ei näy missään. Pitäisikö täällä oikeasti olla joku väline?
Mä en meinaa näe missään mitään välinettä. Tough guy, huh? You're not so fucking tough now. Ja tossa on takana. Mistä mä tulin tuolta? Can you move? Antaa olla. Tai no. Totta kai se tehdään näin. Tästä turha alkaa tähtäilemään. Mulla ei mitään hajua mihin pitää mennä. Eli mä menen tänne. Hetkone. Mä tulin täältä. Mitä se sanotaan? Find Dr. Pitman. We need Pitman alive. Danny, don't listen to me. You don't have to do this. Your brain is too valuable to waste. Don't make me kill you. Elossa. Missä tän tyypin? Eikö se mulla? Sori. Hups! En mä ollu hereillä ollenkaan. Eikö mulla oli se jo? Voi perhana! Mulla oli se jo. Se mitä mä tarvitsin. Dammit, mennä sillä lailla kun mä halusin. Ettikö mä huomannut, että mulla oli se, tai vai saiks mä sen äsken, kun mä juoksin tuo? Mä muuten taisin saada sen. Sen takia mä en huomannut sitä. Okei, tänne ei pidä mennä ollenkaan. Nyt mahdollisimman nopeasti loppuu. Damn you too. Fuck, menit noin paljon healttia tästäkin osalta. Ammuit ohi.
Tai nähtiin jo. Viimeks mä asuin kerrosta. Noin se piti mennä. Tota mä yritin tehdä, mutta mä en huomannut, että mä sain sen välineen jo siltä äijältä, kun mä tapoin sen. Danny isn't here. Leo. Where's Daniel? I'd like to have a word. This is about what I want. I want you to remove the Pikmin bridge. Think, Leo. If I take it out, what do you think will happen to you? I'll be free. No, you'll be dead. Now let me speak to Daniel. Shut up. Danny's gone. Shut up or what, Leo? What do you think? If you kill me, Leo, you'll be lost forever. Now let me speak to Daniel. You're lying. It only takes one phrase for me, Leo. Don't push or me. Or what, huh? What seest thou else in the dark, backward and abysm of time? Motor muscles at rest, tubular and dilatation complete. Dr. White, pass me the sample carrier marked Leo. But we agreed to use the control personality, not Leo. Leo is a killer. Yes, I know what Leo was. Now, we've got one chance to make this work before they shut this project down. Okay, Dr. Pikmin, he's ready to go. Origins 2/5. Meni tosi huonosti. Okei. Okay. Se oli sellainen siis. Tuleeko jälkeen vielä jotain? Mä en meinaa tiedä, loppuksi tähän vai tuleeko tässä vielä jotain? Mahdollisesti. Oh, katsotaan nyt. When I came to, Leo was dragging me out of the lab. Ilmeisesti tulee. Mutta skipataan nyt tähän tässä. Okei. Okay. Tämä video oli tässä. Kiitos kun katsoitte. Moro.